miksi se tulee. Thank you.
ei hetkeäkään niin aikaisin. Thank you.
on sulat. Joo. Se on ihana. Ulkona kaikki pelit junavisteet, mistä tuo video on. Ei se mitään. Meneekö video YouTubeen? Mahdollisesti. Tää aina on se mahdollisuus laittaa jotain kivoja taustamusiikkiä siihen, mutta sit joku pitää ottaa ilmaisiin tai toivoo, ettei tuu tekijää oikeesti. Tää on mulle. Se on ihan sama. Joo. Kukaanko tästä, ei taustamusiikki tällaisen ei tule vai? Joo, niin mä ajattelin kans, että onhan tää äänimaailma ihan mukava tästä. Eikö se ole vähän niin, idea? Ei. Se video on idea. Se video on idea. No joo. Videossahan me monta ideaa. Tasoristeys. Tässä on 5 minuuttia. Thank you.
1924 punainen. Punainen.